No kokeile niitä kaikki, se voi toimia. Kuka se YT, mikä pelaa Stumlee? Vai? Mitä? Koko meillä täällä. Kuka se niminen, mikä pelaa Stumlee? Kuka sen niminen, mikä pelaa Stumlee? Ja mikä Stumlee? Nyt se videon pitää toimia. No niin, nytten. Tervetuloa mun videoon. Ja nyt me pelataan Block Dash Endlessia. Ja täällä näette, että 7 on tippunut, tai siis 11. Ja siitä yksi meni tosta blokin läpi. Me ei yritetty, mutta vahingossa mentiin siitä. Mutta siis meidän tarkoitus on ihan pelata tätä Block Dash triplaa. Kuka noita puita heiluttaa? Triplo. Ja täällä on myös Coca-Cola. Voi kängi. No niin, katsotaan milloin se valitsee sitä kenttää. Laser Dash. No niin, katsotaan päästäänkö finaaliin. Me yritetään siis voittaa näitä kruunuja tästä uusimmasta eventistä. Se ei toimi. Joskus mä oon tehnyt tosta kohti karman, joka oli aika helppoa. Mutta nyt meidän pitäisi vaan nyt yrittää päästä finaaliin, mutta 3 on tippunut. Siis tästä ei ikinä blokin läpi. Jos joku menee, se on siis joku voi mennä, kyllä mä oon mennyt siitä, mutta mä voin sanoa, että me nyt kyllä päästään tänne finaaliin. Sitten me pelataan semmoista, mistä voi saada nyrkin. Ehkä huomenna tai tänään. Se ei ole tänään, niin huomenna me pelataan sitä. Mutta siis ollaan finaalissa. Ja siis täällä pelaa Lukaku myöskin. Ja se yritti soittaa, mutta me ollaan siis Block Dash Endlessissä. Ja täällä alkaa kohta tulla ukkonen. Eli siis jos te olette ulkona, varokaa ukkosta. Kotiin. Älkää ukkonen. Me toisi riitti. Miksi menet kotiin? Eikö sä voi tulla jonnekin muualle? No ei aina, no jos tää sade loppuu, niin ai lähet. Etkö saa enää jäädä? Ok. Heippa. Mäkin menen.
Niin, ja nyt me taas pelataan Blockidas Endless. Me ollaan ihan voitolla melkeinpä. Siis ihan ok. En tule! Kolmonenhan.